Kalau tosi hamaran borok gitu. Lahella leijut kovaa niin. Aivan tätä trimmejä, että vaapaat on ottanut kiinni, hyvä saa trimmata. Niin no, mun mielestä ehkä vaelta. Eteenpäin vaeltaa. Niin vähän. Se muuttuu sitten painopiste kyllä, kun mullakin niin mä joudun laittaa eteen tosi akkua. Koppaan. Nyt on kyllä jo ihan liian pimeetä periaatteessa. Tässä melkein lopettaa. Tää on vahinko. Nyt pelaa. Mutta ihan on vähän liian paksulla ehkä. Se ei meinaa niinku lähtee, mut jos sulla on vaan perse kestää ajan noin. Anna mennä. Ai kun sulhan on niin, sulla on se oma nitrosekoitus. Sulla on niin pirusti siellä. Mikä se öljymäärä sulla? 7. Vai 20? 20 litroa 27. Joo. Hyvin pelaa kyllä. Nätti ääni. Että sä oot käynny ajamassa. Joo, kyllä se lennättäminen onnistu, mutta tuo tekniikkapuoli on niin jännittävä. Suuni. Ei oikein anna zoomilla vetää menee. Ei se kannata, se vaan heiluja tarvitse. Ajattelin, että tää on tavallaan se isoin kokoluokka, mitä yleensä lennetään. Ja tuntuu aina järkevän kokoiselta näpeistä. Niin. Ihan mukavan tuntuu ja tuntuu kivalta. Se on hyvä kone. Joo. Ei tässä siinä. Jopa alas siellä, kun kunniakkaasti saadaan. Niin.